No niin, iltaa iltaa kaikille. Ja tossa mä vähän jo tossa vähän googlettelin ja kattelin tossa. Sitten mä kännykästä löysin. Kännykän avulla yhden sivuston. Ja tää on uutisoitu. Ja tää on niin kuin ruotsalaisselvitys. Yli puolet suodatinpusseissa sisältää liikaa lyijyä. Vain yksi tuote sai puhtaat paperit. Ja tässä on tää listattu. Ja sitten meni itelläkin, en olisi uskonut, että nämäkin, kun mä oon hehkuttanut näitä niin pirusti, ja mä vedän sanani takaisin, kun olen hehkuttanut näitäkin suodatinpusseja, käytän näitä suodatinpusseja, näitä. Niin en olisi uskonut noistakaan, että noi pettää meikäläisen luottamuksen niin saatanasti. Noista muka Pellarom filter, se lukee filter paperi, niin tulisi 8,2, onks toi grammaa guge, niinku 8,2 sitä niinku lyijyä, 8,2 lyijyä, ja kuinka kauan mä näitäkin on saatana käyttänyt. Montako kauan mä näitä on käyttänyt, mulla on täällä montako suodatinpakettia mulla täällä on, mutta mites tällaiset sitten, mä katson näitä suodatinpusseja, täällä on, mulla on täällä 200-300 suodatinpussia vielä, niin menee kyllä vaihtoon noin, ja täytyy ostaa Lidlin noin Pellarom Coffee Filters ei havaittu lyijyä, ne ruskeat Lidlin suodatinpussit, kuinka saatanasti se tulee makuhaittoja. Niin se vaan huolestuttaa tässä tilanteessa nyt, että miten niistä ruskeista tulee makuhaittoja. Ja kuinka pahasti, ja miten pahasti näistä tulee lyijyä, näistä. Tuleeko näistä lyijyä, kuinka pahasti? Pitää katsoa tää tutkimus sitten. Mulla olisi tällaisiakin täällä. Melitta Koumet Inter. Melitta Koumet Intensel 12,4. Melita Natura 10,8. Melitta Koumet 8,9. Ei hitto. Että semmoista. Mites näistä nyt sanotaan sitten, että näin on Melittakko, nämä on orkinen, kuinka pahasti näistä nyt tulee sitä saakutin lyijyä? Tuleeko näistä sitten yli 12 vai 11? Vai paljon näistä tulee? Melitta Natura, 10,8. Oi morjes, ei näitäkään poisten käyttää. Hitto. Kyllä tää on perseestä tää, kun kuinka paljon sitä lyijyä nyt on kehoon se tullut. Onko tässä sitten munuaiset menneet sitten jo saa niin pahasti? Tai miten tässä sitten on nämä hommat, kun sitten mäkin ajattelin, että mä laitan kahvit tonne valmiiksi sitten. Onneksi tuossa saa sitten jossakin vaiheessa niitä Lidlin niitä kunnollisia, mistä ei tule lyijyä. Menee kyllä, ja täytyy toivoa, että niistä ei tule makuhaittoja kahviin, kun joutuu käyttämään ruskeita suodatinpusseja. Kun mä oon tottunut valkoisia, niistä ei tule makuhaittoja kahviin. Valkoisista ei tule, mutta ruskeista tulee joku. Viimeksi, kun mä koitin ruskeita suodatinpusseja, niin joku omituinen haitta siellä kahvissa oli. Joku sellainen omituinen maku sieltä oli mulla kahvissa. Mä en tiedä, mikä se oli, mutta joku siellä oli. Joku ihme maku siellä mulla kahvissa oli niistä ruskeista suodatinpusseista. Niin mä joudun sitten juomaan sitten nyt tällä hetkellä, mä joudun sitten vetämään tällaisia. Sen aikaa, kun mä saan niitä ruskeita suodatinpusseja, niin joudutaan juomaan näitä sitten aamulla. Otetaan se tämmöstä. Tätä niin kuin pikakahvia joudutaan vetämään aamulla naamariin, kun ei vitti ottaa sitä. Vitti lyijyä, jos tuosta valkoisistakin tulee kun näistäkin tulee 8,2 tulee näistä.
ton ruotsalaisen tutkimuksen mukaan, että noi olisi noin Pellarom Filter Papers, niin 8.6. Jos haluatte itse katsoa. Tossa se on 8.2. Jos te haluatte itse nähdä, niin mä voisin tästä luikauttaa tästä nopeasti sen, että tossa se lukee se Pellarom Filter Papers. Tossa se lukee Pellarom Little Filter Papers 8.2. Ja sitten tossa on toi Pellarom Koffein, niistä ei ole mitään. Ja sitten oliko ne mitkä on ne melissa, mitkä noi melissat sitten on, niin se tämmönen tapaus tällä kertaa. Löysin tämän tutkimuksen, tässä sitten on tässä tutkimuksesta nämä. Tämä, jos tämä tutkimus, kun tämä pitää aika lailla kutinsa, niin nyt meni sitten suoratipussit vaihtoon. Harmittaa aika lailla, että joudutaan käyttämään ruskeita suoratinpusseja. Niin kyllä harmittaa. Mutta ei sille vaan voi mitään, mä en halua mitään lyijyä kehoon. Sellainen tapaus. Kyllä harmittaa, aika lailla harmittaa, että joudutaan vaihtaa valkoiset suoratinpussit ruskeisiin, paskaan suoratinpussiin, josta tulee makuhaittoja kahvi. Ei sitten enää kahvit, sitten ei tiedä, että kuinka pahasti tulee, kuinka pahasti, jos mä juon jotain hyvää kahvia, niin kuinka pahasti se maku muuttuu sitten. Toivottavasti ei pahasti pääsisi muuttumaan kahvin laatu. Että jos mä juon presidenttikahvia tai brasiliakahvia, jos on maku on kohdallaan, niin sitten tulee joku ihme maku sinne niissä ruskeista, niin sitä toivottavasti ei tuu mitään. Niin se mua tässä huolestuttaa nyt, se makuhaitta siellä kahvissa. Tällainen tapaus tällä kertaa. Täytyy nyt toivoa sitten, että niistä ruskeista ei pörähdä mitään makuhaittoa. Sitten menee kahvinautintoa, menee ihan päin härän pyllyä, menee kahvinautinto sitten sen jälkeen. Pitääkö tässä kohta lopettaa kahvinjuontikin sitten? Mutta tämmönen tapaus. Ei tässä voi muuta sanoa kuin, että voi, miksei sitä olisi voinut jo aikaisemmin tätä tutkimusta tehdä. Kuinka pahasti sitä lyijyä on keritty jo tumppaan elimistöön, sit jos sitä noin pahasti on lyijyä, on tullut noin pahasti lyijyä elimistöön, niin yli 8.2. Niin kuinka paljon sitä on jo keritty veteleen sitä kahvia naamaria ja keittelee valkoisilla suoratinpusseilla. Tai tuolla tietyllä, kun ei tiedetty, mikä suoratinpussi ei aiheuta lyijyä, kun ei sitä tiedetty, niin mä olisin käyttänyt sitä heti silloin, kun mä olen kahvia ryystää. Tämmöinen tapaus tällä kertaa, että nyt se on ainakin tiedetään sen, että mistä ei pitäisi tulla ton tutkimuksen mukaan lyijyä. Näin. Tämmönen tapaus tällä kertaa, että katsotaan nyt sitten, että jaksaanko mä tästä, mitä se kellokin riipii, jonkun verran se kellokin hiipii, että pitäisikö yrittää koittaa sitä, mennään vähän tätä pimeästä nyt pois, mutta pitäisikö yrittää koittaa sitä Hitmania. Mä katson tästä, että jos mä jaksan Hitmania koittaa, tai sitten mä ajattelin, kun mua kiinnostaa kans. Ja tiedätkö, mikä peli mua kiinnostaa kans oikein kunnolla? Resident Evil 8, se mua kiinnostaa oikein, kun kuuta nouseva, että se voi olla hyvä. Mut sit mua kiinnostaa tämä peli kans. Tämä. Ja sit on tämä kesken. Mutta sellaista. Tai sitten katsotaan, niin jaksanko mä pelata vai katsoinko mä elokuva. Mulla olisi jossain muutama elokuvakin tuolla C-moorissa, mitä voisi laittaa katteluun elokuvaakin tosta. Mutta katsotaan, mitä tässä jaksaa touhuttaa sitten. Että jos mä teenkin sillä, että mä pelaan pikkusen ja sit mä katson elokuvankin, niin mä voisin tehdäkin. Mä saan kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Pelaan pikkusen ja katson elokuvan, niin mä saan siinä kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Niin mä taidan tehdäkin. Ja sellaista. Mutta ei tässä sen kummempaa. Niin nyt meni suoratinpussit vaihtoon. Ja aika nopeasti. Ei voi mitään. Harmittaa kyllä, mutta ei voi mitään näin. Että kyllä se pakko juoda kunnon kahvia. Täytyy saada jotenkin ne kahvinautinto suoritettua. Mutta toivottavasti ei tule makuhaittoja kahviin ruskeista suoratinpusseista. Ne on kyllä sellaisia ruskeat suoratinpussit, että huhhuh. Ja vielä kerran huhhuh ruskeat suoratinpussit. Mutta ei voi mitään. Sellaista se on. Nyt ei saa sitten valkaistuja. Saahan Lidlin valkaistuja, mutta
sellaista, mutta otetaan niitä, missä ei tule yhtään mitään. Näin, tossa oli ruskeille suoratinpusseille. Siinä oli ruskeille suoratinpusseille, mutta ei sille voi mitään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Pidän lippu korkealla, tanko liukkaana, se omat riitäjiä. Kannattaa katsella, mitä, minkälaiset suoratinpussit sinulta löytyy. Otatko sinä lyijyä elimistöösi vai haluatko puhtaan paperin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin? Vai löytyykö sinulta kestosuoratin, mikä olisi vielä paras vaihtoehto? Näihin kun näin. Tai jos ei ole sitä, jos on pressapannu, niin sit käytä sellaistakin. Mutta tai hetkinen. Ai, täytyykö laittaa, en mä tiedä laitanko mä mokkamasteria pois, mutta mulla olisi toisenlainenkin kahvinkeitin. Kyllä, mulla olisi pari hyvää kahvinkeitintä, millä mä saan kahvinautinnon suoritettua. Mutta löytyy pari kahvinkeitintä, millä mä saan kahvinautinnon suoritettua. Mä voin näyttää sen teille, että mä saan silläkin kahvinautinnon kyllä suoritettua sitten. Ei mun tosta pitänyt laittaa valo. No laitettiin se valo tähänkin, mutta mä voin näyttää, millä mä saan kyllä kahvinautinnon sitten suoritettua. Mutta sitä pitää keittää useampi kahvikuppi, kun sille ei tule tollain näppärästi kuin mokkamasterilla. Ei tuu ainakaan lyijyä kahvia. Mulla on tämmösiä täällä. Ei käytetä suoratinpussia ollenkaan. Löytyy tällainen täältä. Ja löytyy tällainen täältä. Mä oon varautunut näihin tilanteisiin. Niin ei ainakaan tuu lyijyä kahviin, kun mä käytän tällaisia kahvinkeittimiä. Niin otetaan tästä sitten tämmönen kahvinkeitin tästä, niin saadaan sitten aamulla keitettyä. Ainakin ne aamukahvit täytyy sitten keittää peru. En mä rupee lyijyä ottaan kehoon, niin otan sitten tämmösen kahvipannun tähän sitten, että keitetään tällä se aamukahvi sitten. Mut siinä pitää keittää useampi kuppi, kun tälle ei saa, kun tolla ei pysty keittämään kuin yhden kupin kerrallaan. Niin sitä joutuu keittää moneen kertaan sitä kahvia, kun tällä kahvinkeittimellä. Tää on tämmönen yhden pannun keitin. Tällä ei keitetä kauheasti kahvia tällä. Tällä ei kauheasti kahvia keitellä tällä. Mutta on näin pieni tämä kahvin mitta. Ei tähän paljon ole kahvia ja tänne tulee vesi. Ja tällä sitten keitetään se kahvi sitten. Tällä saa aina kupin kerrallaan keitettyä sitä kahvia, kun halutaan kahvia, mutta eiköhän se sitten voida keittää sitten, mutta keitetään tällä sitten näkin aamukahvit nyt. Tähän lähtöön pitää keittää rauhallisesti ne kahvit sitten, ettei tule yli se kahvi täältä sitten. Mutta on tämmönen tää kahvi tämmönen näin. Tällä keitetään sitten, eikä tuu ainakaan lyijyä elimistöön sitten, kun mä keitän tällä, enkä pelkällä, enkä sitten millään suoratin vehkeellä. Sitten kun mä olin jo tänne laittanut, mulla on täällä jo kaikki olisi täällä valmiina, niin pirusti täällä valmiina. Ei kun vettä, vaan koneisto ja on the road, niin saatais nopeasti kahvit tulemaan aamulla, eikä tarvitsisi odottaa kahvin tuloa, niin mä en sitä lyijyä kehoa, niin ota. Mä kyllä nyt lopetan sen homman sitten. Saakutti, kun tää nyt fuskaa sitä kahvia niin saatanasti tähän pöydälle. Perkele tätä nyt, tätä touhua. Miksi tätä tutkimusta ei ole voitu aikaisemmin tehdä, tätä tutkimusta? Näin. Olisi voitu tehdä toi tutkimus vähän aikaisemmin, niin sit oltais oltu vähän viisaampia. Kun ei tiedetty yhtään tosta. Mä en tiedä yhtään tuossa tilanteesta, että tollain sitä, että sitä tulee niinku noin. En yhtään osannut aavistaa, että noin herkkiä nämä suoratinpussit, että näistäkin pamahtaa näin isostikin sitä kahvia sitten tulee näistä Lidlin valkoisista. En olisi uskonut, että nämäkin on näin tällaisia. Jos mä olisin tonkin tiennyt, niin olisin kyllä jättänyt käyttämättä noita Lidlin valkaistuja. Jos olisin tiennyt, että noin paljon niistä lähtee muka
niin kuin lähtee sitä lyijyä elimistöä. Näin. Nyt laitettiin tonne sitä kahvia. Noin, laitettiin tonne sitä kahvia tossa noin ja nyt sitä on kahvi siinä valmiiksi huomista varten ja aamua varten. Ja sitten sinne se vesi sitten, vesijoukkoon sitten. Ja saadaan ainakin kunnon kahvinautinto sitten tällä. Näin. Näin, tänne sitten vesi. Tänne tulee sitten vesi. Vesi tulee tänne sitten. Ja tällä sitten kahvi keitetään sitten. En ota sitä riskiä, että meikäläinen saisi sitten. Katsotaan, minkälaiset kahvit täällä tulee sitten. Kyllä mä kuvaan tästä videon sitten aamulla. Kuvataan video tällä keittimellä, kuinka tällä se kahvi odotetaan sitten ja kuvataan se video sitten. Että nyt meni kahvinkeitto uusiksi sitten tässä taloudessa. Onneksi niitä ruskeita suoratipussa ehkä saa sitten jossakin vaiheessa. Että pääsee keittämään kunnon kahvia, kunnon sumpit sitten kahvia, ettei tarvi keittää sitten tehdä toisella tyylillä. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin tällä kertaa. Mites sinun kahvinkeittosi menee sitten? Meneekö sinulla kahvinkeitto uusiksi vai oletko tee-ihmisiä? Vai tuleeko tee-pusseista? Mites tee? Kun sinä juot teetä, niin tuleeko teestäkin lyijyä? Voiko teetäkään enää juoda tässä tilanteessa sitten enää? Onko teekin sitten laitettu poikottiin, kun ei siitäkään ole vielä tutkimusta? Toivottavasti siitäkin tulee tutkimus siitä, että mitä teestä tapahtuu. Jos kahvin suoratinpusseista tulee lyijyä, niin tuleeko, miten sitten teen juonti? Onko teen juonti sitten sallittua, mutta en mä rupea teetä pelkästään juomaan. Siitä ei saa sellaista nautintoa, mitä kahvista saa. Ei tässä sen kummempaa. Pitäkää lippu korkealla ja tanko liukkaana, se omat riitä ja tämmöisä tällä kertaa. Mutta ei tässä sen kummempaa. Katsotaan pelit kuntoon ja pelaillaan pikkusen ja sit voisi elokuvan kattoa ja semmoista. 2 kärpästä yhdellä iskulla näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Oikein mukavaa tiistai-iltaa kaikille. Tiistaita kaikille ja hyvää keskiviikkoa kaikille. Yeah.